Eiköhän me olla taas valmiita pistämään uusi pöhinä päälle. Täytyy sanoa, että mä oon jotenkin vähän pettynyt nyt tähän nuoreen pariin, joka kertoo, että ne on tavannut sisäoppi uskonnollisessa kristillisessä sisäoppilaitoksessa. Totta kai mä nyt sit oletin, että okei, tämmönen pari tänne nyt valittu. Eiköhän se jotenkin myös päälle päin näy heistä. Ei nyt sillä, että yleistettäisiin, että uskovainen henkilö on jonkin tyyppinen, että okei, sun täytyy olla tämmönen. Mut mä nyt ajattelen, kun viihdeohjelma kyseessä, että oltais otettu joku tämmönen vähän ääripää. Esimerkiksi just joku tämmönen kuin BBS:ssähän on Ville. Puhutaan vähän rivoja. Sanotaan, että nyittää vähän jotain kippussia, boksereista ulos ja niin poispäin. Mä oisin ainakin uutisten hypen perusteella vähän olettanut, että nyt olisi joku tämmönen hihhulimeininki. Oliks se sää, ketä halus nähdä, kun Eve... Jystää. Tule! Odotan nyt pieni hetki. Tulen. Odotan nyt. Tässä on kyllä hyvin jo niinku unohtanut. Ai niin, että mulla on se mies tuolla jossain. Ai niin se... Mikä mies? Huomenta. Missä maailmassa tää Santeri oikein oli? Oliko Nukkumatti heittänyt vähän liikaa hiakkaa? Huomenta. Eikö tää äijä vieläkään herää? Mitä siellä temppareissa oikein tarjoillaan? Ja Väbä kans siellä. Terve. Oot sä hengissä? Terve. Mitä? Terve. Ootko hengissä? En oo. Ja Väppältäkin vielä pitää erikseen tiedustella, että Väppä, oot sä vielä hengissä? Terve. Mitä? Taitaa olla vähän jotain muutakin nautittu kuin pelkkiä Marin suudelmia. Ees, että niinku on hengissä, koska molemmat ollaan vähän semmosia, että jos ei oo sitä vahtia, niin ei tiedä mitä tapahtuu. Niin sit mä aina oon hirveen niinku huolissaan, että onko se niinku kuollut. Ei sun sitä tarvitse murehtia, kyllä se Väpä oli ihan hengissä kuitenkin. Voi vitsi, mennään kattoo, onko se Väpä jo herännyt. Kyllä mä osaan pitää jäljen päässä. Sen jälkeen huomaa, miten Väppä alkoi miettimään itsekin vähän omia sanomisia, alkaa uskoa horjumaan itteensäkin. En tarkkaan pysty pitämään järkeä päässä, vaikka niin haluaisinkin. Mitä ajatuksia Väppä on siellä päässä pyörinyt nyt, kun oot istunut siinä muutaman minuutin? Loppupeleissä päässä pyörii vaan silmät, että... En tiedä, onko oikeassa, mutta luulisin, että aika läheltä liippaa. Tää haluaisi vaan niinku päästä pyytää anteeksi ja selittää sen tilanteen, että se on nyt vähän mahdotonta täällä nytte. Ai että kun ei tuu nyt yhtään mitään hyvää valhetta mieleen, mitenhän sen asia voisi kauniisti esittää? Joku on sanonut näistä uusista maisemista, varsinkin iltanuotion puolelta, että ootteko te pöllinyt nyt selviytyjät Suomesta nää kulissit, että missä ihmeen viidakossa te ootte? Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Sitten on iltanuotiolla Marin vuoro kattoo video. Mitäs Väppä on oikein tehnyt? Niitten rajat taisi olla se, ettei toista saa satuttaa. Kyllä se varmaan tossa meni ainakin eilen se raja rikki. Vähän silleen niinku edellistä iltaa, niin sieltä on niinku ajatukset silleen vähän niinku helpottanut, ettei ole niin huono oma tunto loppupeleissä. Me koetaan molemmat, että meillä on niin hyvä ja toimiva suhde. Kun mä oon aika herkkä ja jos siellä sit vaikka... Eero-videossa näkyisi jotain. Kuten nähdään, Mari ei riemusta kilju, eikä tasajalkaa hypi. Enkä ihmettele. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mikä ABC:llä Äänekoskella on tällä hetkellä buffeepöydän kattaus ja valikoima. Mutta sen sijaan onneksi mä tiedän. Lihapullat, karriproileria, kasvismunakasta, perunamuussia ja riisiä. Noutopöydän hintaanhan sisältyy salaattipöytä sekä leipäpöytä. Juomina vesi, maito tai kotikalja, jälkiruokina kahvi tai tee. Ilmoitathan yli 10 hengen ryhmästä jo etukäteen. No aivan varmasti ilmoitan. Minkälaisen arvosanan sä Väpälle antaisit ensimmäisestä bileistä? 1-10, niin... Ehkä femma. Iteen antaa siis femmaaka. Sanhän tuleeko Marin luo nyt kostonpeikko sitten kylää vuorostaan? Sehän selvii meille vaan kattomalla. Onks Viivi aina noin avoin, että muutaman tunnin tutustumisen jälkeen puhutaan noinkin henkilökohtaisia asioita? On, muutama tunti on aika pitkä aika sille. Viivi kertoi tuossa aika avoimesti myös sen, että kun tänne tulitte ja pariskuntana täällä ennen varsinaista aloitusta vietitte muutaman päivän, niin teille ei erotiikkaa juuri ollut. Ekas jaksossa just kun näistä jutuista puhuttiin ja mä nää kuulin, mä olin silleen, että wow, hetkinen! Odotappa nyt hetkinen! Täällähän ollaan erityisen avoimia kaikesta. Kelle tätä asiaa esimerkiksi kerrottiin, oli kans silleen vähän, että wow, ihanko tosi sä nyt mulle kerrot? Ei mua käytännössä kiinnosta.
No, kerro nyt sitten, kun mä tässä oon. Miten hyvä Maaguksen video oli tällä kerralla? 5/10 sanotaan näin. Mitä? Jos sä sanoit, että se tulee 1 yöllä, saattaa tulla 5 yöllä. Nykyään se ilmoittaa sen. Se on ostanut himaan ruokaa. Se on pesutablettejakin. Mikäli pesutabletit oikeasti tekee jotkut noin onnelliseksi, niin mä voin tuoda niitä tabletteja vaikka 2 pussia ja heti. Mikäli pesutabletit oikeasti tekee jotkut noin onnelliseksi, niin mä voin tuoda niitä pusseja vaikka 2.